Tervetuloa Ikisaloon. Olen ollut kaikkialla ja olen kokenut uskomattomia seikkailuja. Olen kulkenut läpi viidakon. Olen rakentanut igluja jäätiköllä. Olen kiivennyt korkeille vuorille, josta näkee koko maailman. Ja olen seilannut merillä useammin kuin muistan. Ikisalo on uskomaton paikka, ja sen eri alueet yhdistää soliseva puro. Lempipaikkani on kotini Sydänmaan kylässä. Sillä siellä asuvat kaikista parhaat ystäväni. Olemme enchantimalit. Mitä enchantimalit ovat? Olemme luonnon ystäviä, jotka on luotu pitämään huolta toisistamme ja ympäröivästä maailmasta. Täällä mehiläiset tuovat hunajalahjoja. Sirkat soittelevat kauniisti. Auttavat eväsretkellä. Ja perhoset tekevät kauneudellaan kaikesta erityistä. Jep, tulkaa pian käymään ja tutustumaan meidän maailmaamme. Näkemiin! Hei hei! Näkemiin!